Sä teet ihan oikein, poika. Joo, mä tiedän. Mutta hän ei varmaan halua enää tuntea mua. No, jos ei halua. Ehkä hän ei ole se oikea sulle. Sitähän mä pelkään. Hei, muistatko mut? Isi! Max, mä näin sut TV:ssä, sä olet upea. Olen? Roxanne, mä valehtelin sulla. En mä edes tunne Paulania. Mitä sä oikein puhut? Miljoonat näki sun tanssivan sen kanssa. Joo, no, mä en ollut tavannut sitä ennen konserttia, siis. Tarkoitatko sitä juttua Paulinasta ja isästäsi? Miksi sä keksisit jotain sellaista? En mä tiedä. Ehkä mä halusin sun pitävän musta. Mä pidin susta jo, Max. Siitä asti, kun kuulin sun nauravan. Ahjak. No, haluatko lähteä jonnekin illalla? Ehdottomasti! En voi. Mitä? No, mut tarvitsee tehdä jotain Fajan kanssa. Oikeesti! Entäpä huomenna? Okei. Okay. Roxanne, haluaisin esitellä isäni. Enchanté, mademoiselle.